Oikein hyvää joulusta huomenta sinulle, Anelma. Samoin sinulle. Kiitos. Kiva. Mitä teet? Mä teen joululahjoja, eli tämmöisiä hehkuja. Onko ne pipareita ja suklaata taitaa olla? Kyllä. Saanko tulla mukaan? Mielellään. Itse olen kyllä, kuten tiedät, ehkä enempi juuston perään kuin tuon piparin, mutta mielelläni teen sinun kanssa joulukoristeluita. Kyllä. Olettekohan te tehneet jo joulukoristeluita? En tiedä, mutta hyvä on tehdä joulukoristeluita ja lahjoja antaa ehkä yksi ystävälle. Kyllä, se on hyvä. Saanko ottaa tämän sokerikuorrutteen? Ota, minkä värisen saa? Tämä on ehkä punainen, minäpä puristelen tätä. Minä otan sitten vihreän. Oletko toivonut joululahjoja? Mä kirjoitin joulupukille. Mitä sinä haluat? No koko perheelle ajattelin, että äiskä sais töitä ja iskä sais uuden auton ja mä hyppynarun. Ai niin, ja Ressulle sitten kaulapanta. Totta kai. Hei Ressu. Minä en ole niinkään paljon nyt toivonut ehkä lahjoja, mutta minä toivoisin, ettei tänä jouluna kenenkään tarvitsisi olla yksin. Saisi olla ystävien kanssa. Sitä minä toivon kyllä. Se on varmasti kaikkien toive. Tuleeko sulle sitten vieraita? Kyllä minulle ehkä tulee, mutta minä tiedän myös, mitä on olla yksin. Ei ole jouluna kiva. Siksi minä haluankin teille kaikille hyvät ystäväni, myös sinulle Anelma, hyvä ystäväni. Tämän sydän piparin myötä toivottaa oikein hyvää joulua. Teille kaikille hyvää ja rauhallista joulua ystävien kanssa. Hyvää joulua Ressullekin, kato! Hyvää joulua. Hyvää joulua.